Joo, viimeinen Left 4 Dead -pelaus tähän. Tähän. Tuli kalliiksi, kun jysähti korkealla kierroksella ja sieltä irtosi pari metallin palaa, niin varmuudeksi mekaanikko avasi kansia ja myytin kaikki. Menee suoraan auton takuuseen. No, varmaan parasta onkin. Eikö se Porsche ollut, mikä sulla oli ajossa? Äkkiseltä itse ei vituttaisi, kun noin iso firma ja sanoi, joo, ei mene takuuseen, itse ajoit. Ai niin tämä on tämä. Tämä oli jossakin demossa joskus. Täältä piti jostakin löytyä lyömäaseita. Noniin, se riittää. Pam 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 pam, vittu. Mitä? Sanoit mun nimeä ainakin 5-4 kertaa. Sanoin, että bam, pam, enkä bam. Niin. Olen tässä. Jos sama menis laskuun, jos 20 euron projekti. Joo, joo, joo. Kokeillaan 80 tonnia. Tiedän, jossakin piti olla sorkkarauta. Vittu. Ei oo. No on kusetettu. Mennään eteenpäin. Tulehan ruu. Okei. Oliko kuullut, että demot muuttuu? Demot muuttuu, niin minäkin. Löysin jostain kondomin. Kitara ainakin löytyy tuolta yllätä. Pakko löytyä, vittu. Jos ei löydy, niin en perkele. Kumpaa sinä etsit, kitaraa vai vittua? Hei, tää on tarkku heti alussa, jee. Mutta se, aha. Mä en sano, että mursu elää ammu, mutta se olikin tuo vitun potti. Yppipet päin! Onko skapaakissa mitään mukavaa? Ei. Joo, kyllä noi turpot kun leviää kesken kaiken, niin ne saattaa syödä ihan yllättävänkin paljon tavaraa. Syödä ja rikkoa. Onko se niinku... No, mulla nyt ei varmaan koskaan tule Porschea olemaan, mutta onko se Porsche ilma vai öljyjäähyisellä turpolla? Ai. On. Patukka tippu maahan. Lomachata. Pakki mies. Hei! Aha. Se oli niin kiva joo, tietää. Niin joo, tämä oli paikka, missä väkisin tulee tuo älytys. Ei kun mä ammuin sitä autoa kyllä ite. No muistaakseni siinä demossa kun pelasin, niin väkisin tulee tuo. No, on miten on. Se löytyy. Tulkohan tänne. Rata-auton tekniikka on suuri osa kuitenkin. No on se sitten öljyjäähyisellä turbolla. Vitu hölmö, jos rataa pitää ajaa, sillä on ilmajäähyinen turbo. Vähän hidastat vauhtia, ne turbot sulla on vauhissa, saatana. Onko täällä minkälaista siellä? Varusteita. Hey, we might need. Grabbing a shot. I got these pills.
Hellypukeetten omaa entinen vielä käyttämät. Mä oon pelannut tätä tosiaan Xboxilla joskus vuosia sitten. Kohta tullaan... No joo, enpä sano. Joskus kauan sitten kohtuneen tunsin liikuttavan rullan kuin aaaao. Kohta on semmosia pro-taktiikkasysteemeitä olemassa tämän natakaisen save-haussiin. Okei. Okay. Vittu, että minä kuumottelin tätä peliä. Ja nyt! Nyt tulee kohta se labyrintti, mistä minä vähän aikaa sitten puhuin. Ilmeisesti joo. Oho. Joo. He. Julkisen vessan eessä tommosia mystisiä neuloja. Mitä asioilla niin shotteja on kuin kiriä. Niin. Ihan vaan niinku kusetetaan pelaajia. Ja ikäluokitusporukka, että joo, adrenaliinia siellä vetää päivät pitkät. Mulla on kädessä samalla. Ja olla... Perkele! Kiitos! Nyt se on enemmän semmonen niinku, että bussittaja kuulta, mutta kuultiin pervitiinillä. Pervitiiniä! Ai vittu, moi! Siellä se lehmä. Perkele! Is that a bottle of puke? Patsit oli... Molotovi kyllä sopii paremmin. Just kun rupesin miettimään, että vähän huono tämä... Vitsi on... Tuossa pensassa on vitsi. Onko? Ei on. On, juu. On. Ja se ohi. On. Tieltä pääsee ohi, että hei, aha. Sieltä on parempi reitti mennä ohi. Bow. Billy Joe Bob. Do you know what the suck the hedge means? There's the freeway. Kaksi hellypakettia vielä. Minä voisin hiilata. Joo. Ja varmaan papi myös. Ei mun sille hätää oo, mutta kerran kun on jaossa, niin... Tuolla botilla on kanssa yksi hellypaketti, et jos kävis tuuri ja se osaa hiilata. Hyvä pyrsä! Eikä oo kuin hunteri. Au. I am smart, niin silleen. Minä ammuin sitä samaa aikaa ja sain itse kanssa lervot silmille, niin... Noin pikkuhiljaa alkaa näkymään. Ai perkele! Verta sataa. Sorry. Mä oon muistakseni vetänyt tän kentän joskus. Ihan tässä lähiaikoina. Ah niin joo. Se. Siellä on pipeepompi. Ei me nyt tarvita. Täällä vaan jatkuu tän ambulanssin läpi. Ei ambulanssi ole mikään tää kuorma-auto. Perkele, kun tuo coach ei ole nyt... Tää on kyllä... Tää on kyllä hurja tää loppuveto. Tää on hauska. On joo. Tykkään. Jep. Ja... Nyt pitäis vähän niinku vaan mennä. Jep. Ongelma vaan on, että tässä happo. Niin, no ei, hyppää ylite. Niin. Koitahan ruukahtoa eteenpäin. Joo, koko ajan. Tää on oikeesti semmonen kohta, että tässä ei pysähty, että nyt mennään niinku, nyt mennään vauhilla. Piti pysähtyä ottamaan kitara ja... kivääri.
Ja onko takoja? On vielä ihan ok. Perässä tuun. Niin, tuonne ylös. Noi. Vähän ehkä helpottaa. Punk. Ovet aukes tuolla alhaalla. Tarkku huomattu, kunhan nyt nää tiimitoverit juoksis pois eestä, lähinnä coach. Nää lähen tänne jo. Miten sä menit alas? Hyppäsin. Vähän otin osumaa, perkele! Toista pääsee bajamajojen kautta ainakin. Niin, niin turvallisikin pippiä soi. Sit mä en tii. Pimeä pompi tuonne. Mutta nää muistin, kun tämä oli ihan helvetin vaikea. Mä pelasin jo siitä, mä osa. Kurit rupee huutaa hoosionna. Tarkku, suoraan eitä, hunteri. Ei kuulu vielä. Kaikki asiat huonosti. Mikähän tää vielä on? Safe room ihan tuossa vieressä. Niin on. Silloin kun sitä demoa pelasin, niin tähän kuulin ihan vitu monta kertaa. Mitäs? Sitä vaan. Tuu lukee vaan. Hei coach. Yes! Jei! Se osasi avata ove. Perkele. 5 eri jäähdytintä auto etupäässä. Renski tulee käymään ensi viikonloppuna. Mitä kamalaa mä sille juottasin? Viimeksi toi omat huttuset, niin se on jo parempaan päin. Melekonen jätkä. Renskihän on hienoutunut kulttuurin mies, niin juota sille vaikka sakea. Oli hieno, kun mekaanikko, joka tuli kattoos, niin ja oli, että putkaa vähän. Taitaa olla erikoinen typo, en nyt oikein ymmärrä tuota putkaamista, mutta otti oikein etupyörän irti ja oli eti, että joku joutunut vetää hätäjarrutuksen, niin ei niin kauan sitten. Joo, se tuossa oli Tonssa aikaisemmassa striimissä puhui sitä, että oliko se joku SNV-treeni tai vastaava, että joku bimmeristi oli vetänyt siellä heillä päin, niin oli vetänyt liinat kiinni autopahnilla. Elikkä hyvin korkean nopeuden tiellä, niin ei ollut juuri arvostanut, niin. Ihan taitava mekaanikko, kun on nähnyt tuommoisen pelkästään. Täällä tässä vitsi pyörii tuolla. Aa, tuolla, joo. Tulee lähellä. Aa, katohan juu. Minä olin jo valmis ampumaan. Oho. Näyttäis vähän siltä, että sinne pitää vitsilöisestä mennä ohi. Mä vähän niinku vitun tuurilla pääsin ohi siitä. Joo, ja minä aika hyvin tuli tietenkin. Joo, ei tässä ollut mikään. Solepoika Mikhän. Solepoika Mikhän, joo. D-fippi löytyi. Ah, tuosta pies. Ah, ei pies. Mä nyt uskon, että me tarvitaan D-fippiä. Jaa, mihinkäs vittuu sitä sitten? Täällä näyttää jatkuva. Aa. Sori. Tuo noin boomerit on kyllä hurjaa parkouria, koska yksi boomeri seisoo tuossa aidan päällä. Joo, nää on kovaa kuntoisia noin läskeiksi. Anteeksi, mikäs se on se poliittisesti korrekti? Suurikokoinen. Koos hiilaa mua. Isoluisiksi, joo.
Coach, olisit hiilannut, etkä antanut piikkiä. Mulla on muutenkin jo addiktio näitten vehkeitten kanssa. Vitun coach. Se oli mun piikki! Taas vitsilöinen nice jossain. Sanoiko tämä Elis just äsken, että nice dick here? Night stick. Smokeri jossakin. Yökeppi. Okei. Jokke! Jokke, jokke, jokke! Okei, mun pitää hiilata. Mistä tietää? Oli vaan, että kumipurua vähän siellä täällä, mikä ropisee heti kun sataa kerran. Niin, niin renkaista, juu. Hop, sorry. Vittu. Ei tarvinnu miettiä, kukaan mä ampun sielläkään, kun on DÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄ! Sillähän takkaa. Tankki, tankki, tankki! En minä ampunut. Et voi päättää, että ammuin siellä. Ammuit kitaralla selkään. Ja nyt sinä saat kärsiä. Ei! Miksi minä tässä joudun kärsimään? Paska elämä! Reloading. Quack. Autapas nyt minua. Vitun Quack ampui minuakin päin. Shit, bitch. Stop squirming. Hold up now. Yeah. Quack auttaa minua. Paskabotti. Ilmeisesti tähän taloon seuraavaksi. Täällä on bileet eikä mua kutsuttu. No, nää bileet on sitten peruttu. Reloading. Reloading. Yes. Hunteri oli tuolla. Tos kuoli jo. Ei kuollu, ei nyt kuoli. Kyllä noin lyönnit jotenkin nopeuttaa näitä aseiden lataamista, mutta no, sä joudut välissä lyömään, niin se ei silleen sä oikeesti nopeuta. Boomeri vissiin pihalla. Jep. Ei enää. Se on vähän leveämmällä kuin äsken. Laajemmalla alueella. Mikä vitu jampa kierreinen laulaa halleluja. Mikä helvetin biisi on tämä nyt? Viemäriin. Viemäriin, mä kaipaan niin. Hyy vittu, tää on aika jännä. Okei, tämä on kaikki minun kauhut yhdessä paketissa. Jos mä mitään pelkäisin. Au! Voi! Johketi jossain. Täällä on tikkat. No, täällä oli tikkat, teillä on jokke menemässä. You have got to be kidding me. Ne, tekis näin. Ups. Tämä ei ehkä ollut paras idea. Oletko ihan varma asiasta? En ihan, mutta melkein. Ruu, perkele! Smokeri. Täällä kuuluu aika paljon, että klik klik. Tai... We don't have time for this. Get out. Sori, että kesti. Nyt odotetaan porukkaa kyllä.
vittu. Tänne, täällä on tikkaat. Mihin ruuje? Jummi. Coach on mahtava, häntä antoi mulle lisää piikkiä. Piikkiä jepojalle. Hui, perkele pitää tapahtua! Takojalle hiiliä, mutta ihan helvetin kyytiä. Onko mun pakko antaa mun piikit takojalle? Ai, täällä on ihan hellypakettejakin. Mahtavaa. Niin. Pitäisikö hiilata tässä ihan? Haluanko Pami ottaa granaatin heittimään? En mä. Mä en tykkäisi lataa se animoitus yhteen. Oota. Maksaiskohan break checka ja osa uusista kumeista? Jos sä oot maksamaan, ihan jees. Toivon mukaan se äijä jää kiinni. Man, if these were real zombies, going into this graveyard would be like, yeah. Jääny jo, mahtavaa. And justice for Allen. On huonoa englantia ja yritti meinata sitä Metallican levyä. Hautuuma, voi juku. Aha, Huntri! Nice! Mikä oli nice? Hunteri periaatteessa kimpos pois mun päältä, kun takoja hoiti sen niin nopeesti. Aa. Oi. Voi siilata. Täältä taitaa edetä, joo. Reloading. Eilen illalla tuli sähköpostia, että se on pidätetty ne törkeistä liikenneturvallisuuden vaarantamista tapon yrityksestä. Oho! No noissa nopeuksissa okay, kyllä rupee olemaan henki tiukassa. Ehkä se saattaisi hyvinkin joutua maksamaan ainakin osaan niistä renkaista. Heitäpäs tontsa vähän tilannenopeuksia, jos muistat. Siellä oli ihan tarkat telemetriatiedot ynnä muut, mutta niinku heitä vähän tilannenopeuksia, mistä puhutaan, että lössi saa kuvan, että minkälaisesta vaarasta oli kyse. Eihän tää takoja. Perkele. Niet molotov. Ja tuolla on noissa porttien lähellä on tommonen noita taas. Näyttää oleva. Siitäkin piässyy varmaan ohi sillä lailla, että mennään tänne asemalle. Jop. Mutta nyt se kävelee tätä kujaa pitkin, että meidän pitäisi keksiä joku tuohon reitti ehkä. Sit kun se kääntyy ympäri, niin kaikki vaan juoksee sitä ohi. Suotana itkupilli. Mennään vaan tästä nyt. Safe house. Tultiin käymään poikien kanssa. Se on helppo. Ihan jees meni. 265 kilsaa tunnissa oli vakkarissa. Jarrutus loppui 88 kohdalla. Turvaveli varoitti välittömästä törmäysvuorosta etäisyydessä 0,02 metriä. Kaksi senttiä. Kaksi asiaa. Kyllä niinku siis Suomessa noi break checkaat ei oo enää